Joo. Toki mä toivon, että tässä kehitetään myös niin kuin hyviä vaihtoehtoja. Kyllä mä... different yeah. Spent like 10 years ku bensa ruisku no vikirosti ja Antti tuisku maksaa tasalla maiskee tuulta. Toista maailmansataa Pohjois-Amerikkaan 3 miljoona miestä ja 0700 928 928, jolloin pääsee tähän suoraan lähetykseen kertomaan onnittelunsa eetteriin. Jylhä otus, komea pyöreä pää. Semmoisiakin Suomen metsistä löytyy ja semmoinenkin mahtuu tähän meidän pieneen metsäaiheiseen ohjelmaan. Mä tuun pohjoisen metsissä heti kun pakko. Täällä on pitkin hampain jotkut hyväksyy sen, että se ei ole niinkään, he ei ole saanut omaa näkemystään tuotua siihen. Pukujen kautta, että jos mä nyt sanon, että Euroopan... Det blev inte lika framgångsrikt som vad heter det. Mieleen se, että nämä, kun tähän vuotoon liittyen, että... Suvi Terästinskä, sinä olet kaunis. Teidän äänestämänä siellä 9 suhteen.